Kun hyvinvointivaltiota Helsingissä luodaan, kaikki vitun neekerit ne Afrikasta tuodaan hurraa. Hei, mistä terroristei saadaan, sillä niin me tehdään Helsingistä Afrikkaa. Hävitetään fasistit ja rasistiset biisit. Eduskuntataloneessa kuuluu nekrurinnit, halleluja. Hei, huutaa Afrikan simpassijuhli, globaalistiliikkeet ynnä sper. Yhteiskunnan yllä liehuu homo pride viiri. Negerillä on maalla luonnon pelon ilmapiiri, hurrau. Hei, arjalainen rotu parka putkaan kurkun viilaajata nekrut Vantaalta. Miksi kaikki tuntee Aksel homo nekru mutiaisen, niin kuin 3 koon kodittoman puhtaan arjalaisen, halleluja. Hei, negereitä roviolle, se on reiska, pete, pale sekä KKK.